terve, mä oon Atte, sanotaan Asaksi, mutta joo, tässä on, mä en tiedä mikä on tää V-toksi joku paska, V-tos, siis niitä patukoita tietysti. V-toksin tällainen paska, vihreä, sähkörööki, en tiedä moniko milliamperinen akku tässä on, ja en tiedä vittu, säiliö ihan perseestä, ja maut on ainakin ihan vitun perseestä, mitä mä oon nyt hommannut tähän. Joo, elikkäs täällä ei tuu savuja vittu kunnolla, tää maistuu ihan perseeltä. En ole kyllä itse maistanut persettä, mutta uskon, että ei ole hyvän makusta. Ja no, tää on 8 milligrammasta, mitä tässä nyt on. Pitäis hommata se, mikä Laurilla on. Sellainen sähkörööki. Vois ehkä joskus hommata, mutta en tiedä. Mutta voisi ottaa savut tästä nyt silleen. Näytän kuin isot savut tästä tulee. Eli ihan vitun pienet sienet. Ketä lienee. Pitäis muuta tästä vähän. Vittu, tää ei kunnolla kiittää säiliö tässä näin. Joo, eli tää on tuoteselostus. Eli perseestä.